Meillä oli ilo ja kunnia jututtaa Sebastian Ahoa tuossa pari päivää sitten. Istahettiin Sepe sohvalle ja näytetään sitä teille tuossa ihan kohta. Sepe, nyt kun ollaan täällä teidän kaunissa kodissa, otetaan näitä yleisökyssäreitä. Siellä oli muutama hyvä. Täällä on hyvä, mä oon ottanut. Hihitytti kysyy, että kumpi voittaisi Burnsin painissa, Putkonen vai Manninen? Se on kyllä kova poika painimaan se Burns, että se on vähän semmoinen lapsen mieli, että aika paljon tuleekin painittua. Itselläkin jonkun verran nahisteltua, niin sanoisin, että jos te molemmat hyökkäisitte jotenkin eri suunnista ja jollain kättä pidemmällä iskisitte, niin saattaisitte ehkä just tasapeliin päästä, mutta aika vaikea olisi nähdä, että teistä yksi ykkösessä pärjäisi kumpikaan sille. Yksi ykkösessä tulisi hopia. Tulisi. Mikä on Sepen ikimuistoisin hetki NHL jätkien kanssa? Yksi aika hauska juttu, tehtiin se haastattelu joskus silloin vanhassa kämpällä takapihalla, jätkät oli paljussa ja sitten muutaman virvokkeenkin ottaa siinä ja jätkille vähän juota. Oi, kiitos. Lempijuomaamme Korslightia. Lempijuomaamme ilmasta. Sitten se haastattelu yli loppu, jätkät oli ihan aivan kuivia ja kunnon ravut siellä. Jätkät oli, että ei jumalauta, täällä on kuuma. Nyt on pakko lähteä menee ja aivan hiki pääsee. Siinä oli, siis mä muistan, kun me istuttiin siinä paljussa ja näin koko ajan. Joo. Hiki vaan se kuitenkin oli suht pitkä haastattelu siinä. Niin oli. Se oli kyllä ihan... Joo, ja siis se Peha oli todennäköisesti pistänyt sen pikkusen kuumemmalle kuin normaalisti. Että vähän niin kuin hiilostaa meidät pois. Mutta yksi toinen hauska oli se, käytiin ne kermavaahot ja oli sitten se peli, missä läsäytettiin ne kermavaahot. Muistan kyllä senkin, sekin oli kyllä, on siitäkin kyllä aikaa. Tuleeko sit se napsu? No toisen No täällä on Siis siinä jopa vähän jännitti, kun piti laittaa se naama sinne. Kun mä en tiedä, mä luulen, että se niinku läsähtää ihan kunnolla, tiedätkö? Sehän vaan heitti periaatteessa mutta mä luulen, että se niinku tulee se ottaa. Jep. Neutris laittaa näitä. 6V poikani kysyy, mitä syöt aamupalaksi ja saatko syödä jäätelöä kuinka usein? No aamupala on yleensä joku munakas ja no se vähän vaihtelee. Joskus jotain leipää, joskus jotain puuroa, joskus jotain hash brownia ja sitten jätski. Mä oon enemmän niinku suolaisen ystävä, jos niinku miettii tällaista mättöruokaa, mutta jätski kyllä menee ihan ykköseksi tällaisista jälkkäreistä tai herkkuruuista. Että mitä mä sanoisin, kuinka usein saa syödä, niin vähän niin kuin silloin kun tekee mieli, että vähän semmoista maalaisjärkeä. Kysymys tuli tosiaan 6-vuotiaalta. Mitä veikkaat, kuinka paljon maalaisjärkeä? No, mä nimittäin mä omistan yhden 6-vuotiaan ja tiedän, että jos siltä kysytään, omista. Vastaan Sepen puolesta. Ei kovin paljon. Maalaisjärjellä. Chikke kysyy, että vieläkö pelaa pelireissulla edelleen sanajahtia? En pelaa enää sanajahtia. On vielä appi tallessa. Onko tullut jotain tilalle? Siis onko jotain tommosia vielä? Siis korttia pelaan lennolla. Eka vuonna en tietenkään pelannut. Ruukiet ei yleensä korttipöydässä enää. Toka vuonna kävi silleen, että joku tyyli siitä korttipöydästä oli se, että ei jaksa enää pelata. Ja se on silleen, että jos sä niinku oot, sä joko oot siinä tai et oot. Se ei ole niinku välipäiviä. Se oli pari ruotsalaista, tuo Elias Lindholm ja sitten Joakim Norström. Tuli niitten kanssa aina hyviä juttuja. Sitten ne oli silleen, että no, haluatko pelata? Sitten totta kai. Ja sitten se on semmoista kasuaalia höpöttelyä ja sä heität vaan lätkit korttia. Ja... Vaikuttiko korttipeli joskus silloin, kun tulit tänne ja ei välttämättä ollut englanti vielä ihan hallussa? Kun alkuun se on aika, se vie energiaa, se ressaa, kun sä et ole koko ajan silleen, sä et ymmärrä ehkä kaikkea, vaikka ymmärtäisit, että pääse siihen juttuun mukaan, kun sä et pääse sulle ei tarpeeksi nopeasti tuu asiat ulos suusta, niin se kyllä auttoi isosti ja sen jälkeen se oli semmoinen just kasuaali läpäheitto luonnistui paljon paremmin sen vuoden jälkeen. Heissan kysyy, että miksi Sebastian puree hammassuojia silleen, että ne näkyy suun ulkopuolella? No, Tämä on nyt uusi juttu, ei ole ollut aina. No, mulla nasahti pari kertaa naamaan kiekko viime playereissa ja sitten tämä oli aikaisemminkin tietenkin, mutta tuli silleen 2 putkea ja sitten mä olin silleen, että mä kyllä nyt voisin antaa edes mahdollisuuden näille. Niin, eli sulle ei ollut aikaisemmin ei ole, tänä vuonna aloitin, no oliko pre-seasonilla koitin silleen, että antaa edes mahdollisuuden ja sitten ei niistä nyt ollut mitään haittaakaan. Että ehkä eka pelissä oli vähän outo hengitellä, kun ne on kuitenkin tukkii vähän suuta, mutta sitten siihen tottui ja sitten
No, miksi mä pureskelen, niin se tulee oikeastaan, mä pureen yleensä aina purkkaa ja sitten mä niinku jauhan monesti niinku pystyn purkkaa, niin sitten se jotenkin luonnollisesti, että niitä tulee jauhettua, niitä hammassuojaakin, silleen, en mä niinku pure sitä läpi, mutta silleen niinku pyöritellä suussa. Mutta pysyykö sulla ne kuitenkin suussa niinku peliaika? Kyllä nyttenkin tuossa, kun tilanteen kesken, niin siellä jauho kuule. Oliko näin? No mun mielestä Tota en oli, edes mutta oikeesti- voi joku tarkastaa. Tota en oikeesti edes tiedä. Mutta onko ne silleen, kun sä jauhat, niin tuleeko ne siihen, kun joillakinhan niinku ne kääntyy siis ihan silleen ulos? ympäri suu pientä satana. Niin, joo. Okei, sitä varmaan Mä en ole tajuu. ihan varma, mutta mun Joo. mielestä kyllä. Okei, mutta mä aina laitan ne siis, kun mä hyppään jäälle tai vaikka ennen aloitusta mitä vaan, niin ihan niinku suuhun, Niin, ihan niinku kunnolla. paikoille, niin. Omilla paikoilla. Missä saat painaa Suomen pelipaidan niskaan, mitkä mietteet siitä? On kyllä huikea juttu, että en oo... No World Cup tietenkin oli silloin, se nyt oli huikea juttu, mutta sen jälkeen ei ollut yhtään tällaista parhaat vastaan parhaat formaattia maajoukkueessa ja on kyllä ollut isosti toive, omista toiveista sais mahdollisuuden ja sitten varsinkin olympialaiset. Totta kai ensi vuosikin mä veikkaan, että Suomellakin on niinku oikeasti aika hyvä joukkue ja sitten kaikki on niinku helkkari hyviä kavereita ja porukka on niinku aika lailla primissa omien urien kanssa niinku suuri osa ja tälleen, että se on niinku aika lähtökohtaisesti kyllä tosi siistiä. Ja sitä seuraavan vuonna tietenkin olympialaiset, niin se on ollut kyllä mulla aina iso semmoinen haave ja unelma, että pääsis edustaa Suomea olympialaisia ja pelaa olympialaisissa. 2 vai 3 tässä on mennyt jo tavallaan sivusuun omaa uraa aikana ja ei tää omakaan ura niinku loputtomiin kestä, että olisi kyllä mahtavaa, jos sinne pääsis pelaamaan. Kenen kanssa pelaisit mieluiten siellä? Nyt jos olisi pakko valita, Valita. ketjukaverit, ihan pakko. Mä tiedän, että valmentajahan ne päättää, mutta jos nyt saisit valita ketjukaverit siihen, niin kenet ottaisit? Hyvä kysymys, Se on Jukka. tosi hyvä ja kysymys. paha kysymys, koska Totta kai, nyt on siellä myös on paljon valintoja niin on todella paljon ja sitten Silloin viimeksi, kun piti olla 22, eli pari vuotta sitten, silloin värittelit semmoista ajatusta, että voisit itse mennä silloin laitaan. Onko tämä ajatus muuttunut? Ja kenet Niin, ja kaksi olisi? ketkä siihen nyt sitten ottaisit? tämä on niin monimutkainen kysymys, kun nyt mä alan miettiä, että mitkä ne kaikki kentät voisi olla, että Joo, miten se älä rakentuu se Niin, joukkue. just näin, mä ymmärrän, että tuo on hieno piirre sussa, jo. että sä mietit sen Jep. koko joukkueen kannalta, mutta nyt mietit vaan sitä yhtä No, ketjua. no Rantanen, se on varmaan sellainen äijä, kenen kanssa kyllä haluaisi pelata niin kuin ihan varmasti. Ollaan pelattukin junnuissa ja tälleen. Sitten tulee jo aika paljon vaihtoehtoja, ketä siihen voisi tulla. Sanotaan Sassa, mutta mä en tiedä, Sassa olisi tietenkin sitten keskellä, että mä voisin sitten mennä laitaan. Loppujen lopuksi se on aika pelipaikatonta, että sitä sitten mihin vaan ajautuukaan, niin sä pelaat sitä, varsinkin jos sulla on joku, miten meilläkin joku Teukan kanssa pelataan, niin kyllä sekin pelaa niin kuin aika paljon sitten loppujen lopuksi niin kuin sentterin roolia, vaikka se laituri onkin, mutta ehkä sanoin tietenkin Sassa, kun itse on pelannut monta vuotta niin kuin täälläkin myös laitaa, mutta tietenkin koen siis olevani sentteri, että ei se, että mä aloin jo miettiä, että ketä siellä muita senttereitä voisi olla, että saisi niinku palaset kohdillaan. Tuosta nyt tuli vaan mieleen itsellä semmoinen, että olisi ihan niin kuin mahtavaa nähdä joku kerta Sassa Parkov laita hyökkäjänä, koska sekin on niin älykäs pelaaja, että aivan varmasti se pystyisi pelaamaan sen laiturin tontin ihan niin kuin hyvin, mutta niin joka sairas ikinen siinä ihminen keskellä, ajattelee se on just niin tuossa hyvä. tilanteessa, Niin. vaikka ajatellaan, että kuitenkin äijäkin tänä päivänä yksi sarjan parhaita senttereitä. Kaljahakureissu. Kaljahakureissu. Haluatko jättää kaljaa? Yritti hiippailla tuosta ohi. Mutta tässä oli Teukasta oli puhetta äsken, niin täällä on Teuvo-aiheisia kysymyksiä, 2 kappaletta. Oliver kysyi, että onko Teuvon lätty aliarvostettu? Siis Teuvo on aivan äärettömän taitava heittää lättö. Siis todella. Eli sanoisin, että on. Tai ei mulle, koska mä osaan arvostaa sitä, mutta isolle yleisölle voisi ollakin. Koska maanantaina, kun teillä oli se peli, se pikkupeli, niin se oli se viimeinen maali, minkä Teukan joukkue teki, kun se heitti ihan kammolätyä, ja olisiko Staali vai joku löi ilmasta se ratkaisumaali. Niin. Ja sitten vielä jotenkin näytti, että sulla meni todella huurun, koska te vissiin joudutte sitten luistelemaan vähän enemmän. Niin joo, se saattaa. Mutta jos se on ilmastelijoille, se ei ole kyllä lavoille tullut, se on karannut. Niin, kyllä mäkin mietin, että se on mennyt semmoisen metrin liian korkeana, Niin. mutta Ei, Staali... Tuo ei ole Teukalle hyvää myyntipuhetta. Ei, kun se ei, vaan se katsoi, että se on sen verran niin kuin lähellä. Että oli hieno lätty.
Minä annan Teukalle propsit tästä. Ja mä sanon, että jos mun pitää metrin korkuista alkaa huittaa takatolpeta, niin kyllä sit se ei ole enää hyvällä. Ei, mutta kun Teuvo oli sen verran, että kato miettiä, että toi on semmoinen, kenelle mä syötän, että se pystyy laittaa sen ilmasta. Ja se on Veskalle vaikea lukea, kun sä lyöt sen ilmasta maali. Ja se oli voittomaali siinä kisassa. Niin mutta oli. onko te siis treeneissä aina tolle, että pelaatte loppuun tommoseen ja Monesti sitten joo. toiset luistelee enemmän? Kyllä. Ja Joo. varsinkin tolleen vapaa-päivä, seuraava päivä, niin siinä sitten vielä vähän niin just ekstra luistellaan. Joo. Kysyttiin sulta jo tuossa aikaisemminkin, mutta nyt mehän tutkitaan, että missä täällä yleensäkin niin raleikissa kannattaa käydä syömässä. Ja vähän niin kuin muutenkin, että mitä nähtävyyksiä. Niin Täällä on kuitenkin tuo barbecue-juttu aika iso. Prime Barbecue on nimi. Meidän pakki Jacob Slavin on hyvä kaveri paikan omistajan kanssa ja voin kyllä iso suositus sille, että ne avaa olisiko 11 päivällä ja ne on niin kauan auki, kunnes ne myy loppuun niin sen päivän tuotteet. Se on oli todella hyvä ja suosittelen käymään, jos tykkää. Sulla on tuolla aika prameen näköinen sauna, uusi sauna, niin tuleeko paljon saunattua täällä vai hommastiko ihan vaan niin kuin tolleen näytille? Päivittäin tai joka toinen päivä, kun ollaan tässä kotona ainakin. Et jonkun verran sitä on höylätty ja kyllä joukkuekaverit laittaa viestiä, että pääseekö saunaan aika useasti. Että tuossa on just allas on aika kylmä nyt talviaikaa, niin tykkää vähän kylmä-kuuma käydä siinä. Se on ihan hyvin toiminut kyllä siinä. Teidän joukkueen kovimmat saunatimot, ei suomalaiset. Ruuri on varmaan aika kova. Se käy useasti ja Staalilla on saunakämpillä. Staalilla on oma saunakämpillä ja Burnsilla on oma sauna. Kyllä meillä jonkun verran tää saunaryhmä on. Meillä hallilla vähän huono sauna, huone on vähän liian oikein lämpeä oikein hyvin. Kysytään Teuvolta, onko hyvät löylyt? On kyllä hyvät. Että silloin kun toi tuohon vähän aikaa sitten tuli, niin laitettiin ekat löylyt, niin oli hirveän kuuma. Piti vähän säätää hiljaisemmalle. Hei, pakko kysyä, mainitsit ton Burnsin tossa, niin ootteko kattonut ikinä kumpikaan, että mitä sieltä se repusta löytyy, mitä se raahaa mukanaan joka paikka? Siellä on vähän kaiken, siellä on kahvikonetta ja Viidakkoveista on ainakin. Ja Siis siitä saa vähän semmoisen kuvitelman, että sillä selviisi sillä repulla niin kuin. kyllä me lähdetään pelireissuun vaikka joku 4-5 päivän reissu, kun se tulee niiden sen kassien kanssa. Ja sitten mulla on ne pikkukassi, ja ollaan lähdetty samaan paikkaan. on se melko seppäkin. Niin. me ollaan tosiaan tässä Jepun hulppean kämpän terassilla. Säästetään ensi vuoteen ehkä kämpän esittely, koska Jepu ei halunnut sitä esitellä ymmärrettävästä syystä. Mutta nyt tulee Teuvon kämpän Teuvon kämppä me on nähty moneen otteeseen tässä meidän sarjan historian aikana. Ja siitä yksi aivan legendaarinen kommentti, kun Teuvo oli just tehnyt pitkän diilin. Sepe oli silloin kanssa tehnyt pitkän diilin ja osti sitten ensimmäisen kämpän. Ja sitten Teuvolta kysyi sitten, että no milloin Teuvo sinä tästä kerrostalon luukusta sitten siirret, niin mies vastasi, että no, ei sitä kannata, treidi tulee kohta kuitenkin. Se oli niin hyvä. Ei ole vielä tullut, siitä on 5 vuotta, se diili on loppumassa. Mikä homma? En mä täällä sitä ollaan vieläkin. Ja nyt kun tätä kuvataan, niin tässä ei ole monta päivää deadline jäljellä. Niin, sehän tästä puuttuu, kun se 10 minuutin päässä on puhelin. Teuvo, ei muuta kuin Montrealiin. Nyt kannattaa pitää äänettömällä puhelimella. Joo, ja siis tääkin vaikka tässä nyt naureskellaan, niin viime vuonna oltiin New Yorkissa, niin Niko Mikkola tärähti sinne ja sehän on niin kuin pahimmillaan, niin se on oikeasti aika heavy setti, kun tärähtää trade vähän niin kuin puskista. Että No on se. Sitä ei ikinä tiedä oikein, mitä tapahtuu. Kyllä. Ei, kyllä tässä laukut pitää olla pakattuna kyllä tää vika viikko, että ei, se on joka vuosi aina, että ei se ole ihan normi juttu. Rupee maaliskuun lähessä, nyt Teukka rupeaa kasaamaan tavaroita. Sitten on tälle puhelimeen vielä. Jokaisen kohta pirahtaa. Tuossa golfia pelaamassa, niin se ilmeisesti kuuluu teille kaikilla aika vahvasti tässä niin vapaa-ajan viettoon, mutta mitä muuta täällä voi niin tehdä? Koska me oon yritetty nyt tällä kertaa vähän löytää semmoista, että onko täällä, koska tästä on meille jäänyt todella vahvasti semmoinen kuva, että täällä on aika kuiva paikka, että täällä ei ole niin hirveästi mitään. Niin onko täällä oikeasti mitään muuta kuin golfi ja jääkiekko? Niin mitä muuta te teette? Säät on silleen ihan kivat, yleensä ei tule talvea ja muuta, niin golfia tulee pelailtua jonkun verran. Sitten on tietysti jotain ihan hyviä ravintoloita, missä tulee käytyä syömässä ja sitten on baarikatu semmonen ja ihan kiva, mutta ei me siellä oikeastaan ikinä tietenkään käydä. Ja Ai täällä on semmonenkin. niin sitä mä just sanoin, että kun mä oon kuullut huhuja. Sepe sanoo muuten ihan kanssa sillä, että niin no se on baari, mutta minä en koskaan käy, minä en koskaan käy. Ei ikinä käydä. Ja ei me täällä sinänsä mitään, lepposta elämää.
Tunnistaako täällä porukka tuolla Paarikadulla tai kadulla yleensäkin hyvin teitä? Kyllä meitä nykyään tunnistetaan. Mielestäni se on muuttunut aika paljon tässä tämän aikana, kun te olette ollut täällä, koska mä muistan niitä alkuaikoja silloin. Lexa oli täällä Toronton paijassa pelaamassa teitä vastaan ja ne voitti 4-0. Sitten nähtiin siellä pukukoppikäytävällä, että tämä on Lexa hyvä peli. Yhtään yleisöäkään ja ihan niin, että niin paska halli ja meininki ja näin. Ja silloin se oli oikeasti ihan kuollut. Ja nykyään tuolla on ollut jo monta vuotta, niin aika hyvä meininki. Kyllähän se vissiin menestys vähän siihenkin vaikuttaa. Kyllä ne ekat vuodet oli vähän erilaista tietenkin, mutta nyt on aika hyvä. Meininki on ollut ylöspäin koko ajan ja fanit on joka ilta on melkein niin kuin halli täys kyllä ja hirveä pöhinä ja playereissa on ihan niin siis kovinta mitä ikinä se mökä mikä se on. Ihan siis siellä on varmaan yksi koko liigan mittapuulla kovin meininki, koska ihan katsoo niin telkkaristakin teidän playerin himamatsit. Ihan sairas meininki. Se on varmaan hieno. Kyllä siinä tulee sellainen pieni ekstra lataus aina tietenkin. Hei, kiitos kun pääsitte jälleen kerran meidän vieraaksi. Oli mahtavaa jos ei lupattelu. ennen sitä nähdä, niin viimeistään ottelun jälkeen tullaan voitto-ottelun jälkeen, koska Jepu on entinen joukkue. Minkälainen fiilis? Ootko monesti muuten pelannut Montrealia vastaan? Ainakin yhden kerran taisi olla jo aikaisemmin. Ollaan me kerran tällä kaudella itse ainakin pelattiin. Tuleeko semmonen pieni extra No joo, ehkä enää ei niin paljon, on siitä jonkun verran aikaa. Että Tulossa joku peli puuattiin siellä ainakin. No, mutta se on niitä ensimmäisiä. Se teki maalin siinä, mä muistan. Tuuletikko. Oliko vieras, siis Montrealissa? Vieraspeli, joo. Oltiin samassa kentässä silloin varmaan. Teukka syötti ja sitten hirmu tuuli. Se oli varmaan viimeinen peli, kun oli Suomi-kenttä. Sä ohjasit muistaakseni. Niin joo. Se on ne ihan kivoja pelejä. Ei siellä tuttuja ei ole niin paljon enää Joppe nyt tosiaan, mutta muuten ei. Joukkoja vaihtuu aika paljon, niin silleen vähän erilaista. No, mutta me tullaan katsoa ja sitten voittopelin jälkeen tullaan sinne koppiin olisi. No niin. Tää on tuttu koppi. Täällä me on oltu monesti ennenkin. Tää on ihan samanlainen kuin ennenkin tää koppi. Sieltä tulee Brady. Kato siinä. Tuohon laitetaan tommonen matto niinku logon päälle, niin toi ei oo nyt niinku sitten, toi on niinku sallittua toi käve. Oi. No niin. Tähän Teppu. Se meinasi olla vähän nihkeetä, mutta sitten sieltä rutiinivoitto. Oli vähän piimää tänään oikeassa, mutta ihan hyvä. Auko se vielä vähän, että minkälainen oma tunnelma tänään tuolla jäällä? Ihan jees. Se oli heti ekas vaiheessa hyvä paikka. Oltu rimaa. Sen jälkeen tuli muutama ihan hyvä paikka meidän kentältä, saatiin paikka, mutta ei mennyt oikein sisään sitä ollenkaan. Perussetti. Viimeinen kysymys, Teuvo. Heitätkö meidät hotellille tänään pelin jälkeen tai kohta tästä? Oltais erittäin kiitollisia, jos pystyt millään viskaan. No kyllä se on. Kyllä mä lupaudun. Minä veikkasin, että kyllä Teuvo voi luottaa näissä asioissa. Aina hyvä. Mahtava. Kiitos Teuvo. Sepe. No, Mä tein tarkkailua ton pelin aikana. hammassyistä. Niin. Ja arvoin. Huomasitko itse? No en, mutta nyt kun sanoit, kun muistin, kun eilen puhuttiin siitä, että Joo. Niin mitä siinä tapahtui? Siis ihan siellä taistelun tiimellyksessä, niin Hyrräpyö. Joo. Siis ne ei oo suussa sellainen kunnolla. Mutta rutiinivoitto. Vähän nihkeä peli. Tietenkin teilläkin nyt on ollut pitkä tauko tässä tai monen päivän tauko. Mutta sitten kuitenkin lopulta ja aika ovela kuvio oli teillä siinä. Että niinku pakki karkaakin sieltä. No, mutta Tietenkään ajattele, miten katsojat helppo tuo ei pakin nähnyt. peli on. Että kun vie sinne maalin taakse himmeinen vastaja sinne. Mä oon yrittänyt kärkkyä koko vuoden, mutta ei oo tullut meidän pakilta tuommoista, mutta nyt se tuli. No ei vaan. Kärkkyminen kunnia. Itse kärkyy aika paljon noilla höntsejäillä aina. Se on jotenkin kiva. Ja Ja helppoa. sit kun se toimii, niin kyllä se on hieno tunne. Miten jätkät lähtee nyt Chehatle? Ei kun Buff. Mutta hei, me käytiin siellä. Niin, me käytiin Siellä- Toimiko? Brisketti oli ihan saakeli hyvä. Joo. Tripsit ei ollut ihan niin hyvä. Okei. Mutta siis brisketti Siinä super oli hyvä. meikäläisen lemppareihin kuului ehkä semmonen jalapeenos juustomakkara. Joo, se oli hyvä. Se oli hyvä. Se brisketti oli kova. Menikö jatkoon jätkille? Joo, siis meni. jatko, joo. Sanotaanko tässä kohtaa kiitos ja näkemiin Ralei ja Sepe. Kiitos teille. Kiitos. Löytyykö Buffalosta jotain vinkkejä? Siipiä. Jurkka juo olutta työajalla.
Toi tulee kausitiiseri. Niin tulee.